Akateeminen Kiuas-seura kokoontuu kerran viikossa arvioimaan makkaroita. Seuran mielestä hyvät makkarat ovat kuin hyviä viinejä. Aloittelevien makkaramaistajien avuksi on ilmestynyt Suomen ensimmäinen makkaran maistelukirja. Suhteellisen lihaisa. Ei missään nimessä veltto, että tämä on aika napakka. En sanoisi reheväksi kuitenkaan, että jossain missä ehkä hieman kukkainen tuoksu. Eli ohjeena aloitteleville makkaramaistelijoille. Älkää jaaritelko. Kuvailkaa makkara yhdellä sanalla. Keksikää intohimoisia sanoja, kuten iljettävä, rehevä ja rakastunut. Älkää hosuko pureskelun kanssa. Antakaa makkaran vaellella. Täytyy sanoa, että jopa näin kasvissyöjänä tästä tulee nälkä, kun katselee sinun mussuttelua. Ja ulkonäköön oikeastaan kuuluu myös sitten niin kuin äänet, että kun tätä makkaraa puraistaan, niin kuuluuko siitä se napsaus, kun hampaat siihen pureutuu vai ei? Että onko se semmoinen napakkanakki vai ei? Mutta erona noihin viinimaistelijoihin, niin te ette sylkäse pois, te mussutatte loppuun. Ei, meidän sitä makua sitten saa ennen kuin se tuosta lupsahtaa alas tuonne kurkkuun. Että... Ja Mikko